Hyvää päivää! Tuossa pitää kertoa, että Microsoft on täyttä kusetusta, tai täällä yritetään asiakkaita kusta suoraan silmään. Elikkä mä näytän teille. Tuossa just tästäkin mä sain asennettu tuolta tikulta Windowsin, ja mikä on muokattu joskus maaliskuussa 2017, 10.3.2017 oli päiväys siinä, ja täällä on semmoinen päivitys. Sama juttu tuo Fujitsulla on aikoinaan aiemminkin ollut se päivitys. Sekin on semmoinen idioottimainen, että se, sit kun se on lepotila, se lähtee päälle. Sitten taas tässä koneessa on tällainen. Jos mä nyt kirjoitan vaikka papukaija, niin saatte nähdä, mitä tapahtuu. Mä kirjoitan nyt. Tosta saatte nähdä. Niin saatte nähdä. Tollanen siitä nyt sitten tuli. Eli Microsoft on kusetusta. Älkää vaan nyt ladatko ainakaan tätä päivitystä. Käyttäkää vaan kansalaiset, ihmiset, kaikki mitä te nyt ootte, vaan niitä muita versioita. Älkää vaan käyttäkö tätä. Sitten toinen juttu on se, että jos mä nyt kirjoitan vaikka mun oman sähköpostiosoitteen tonne Gmailiin, että mä pääsen tonne mun omalle tililleni tubettamaan, niin se ei vaan toimi, että se on semmonen kusipäällikkö. Siitä saatte Microsoft. Haistakaa hela kaikki tuommoiset. Toi on oikeasti ihan itse asiassa laitonta asiakkaiden kusetusta kustaan silmään. Ihmisiä, ladatkaa kaikki ihmiset vaan sitten Windows 7 ja siitä alaspäin ja 8 ja 8.1, ja jos silleen huvittaa. Ja älkää vaan tällaista paskaa laittako koneelle. Tää on oikeasti ihan täysin kusetus. Et nyt kuvataan pelkästään Honorilla. Jos tää nyt jossain vaiheessa toimii, niin sit tulee noin, mulla on Lumiallakin videotiedosto tuo, mikä pitäisi laittaa nettiin. Mut ei tässä mitään. Älkää nyt latako ikinä tällaista paskaa koneellenne. Mä koitan jonkun käyttiksen jostain saada nätisti, niin jos se voisi auttaa. Ei mulla mitään muuta asiaa tässä, mutta älkää käyttäkö tätä paskaa. Oikeasti Microsoft, te voitte ottakaa nyt huomioon, että täällä on virheitä. Toivottavasti seuraava päivitys on paljon parempi ja kaikki kakat on heitetty hevon kuuseen. Hei hei!